No joo. Siinä talo on ikia vai? Tuolla. No joo, otetaan tosiaan uutta pätkää Aurosta tuossa. Tuli lisää lunta. Toki edellisen kerkessä sulla on aika pitkälti pois, jotta siinä mielessä. Takkua vaan tuo tavara. Eli kun luissa tuossa levyllä yhtään. No. Yritetään. Joo, nuorten renkahien kanssa kävi niin, että tuo toiseen joutuu vaihtamaan sinuskummin vielä kerran. Se ei pitänytkään. Ja no nyt se jää näyttäis pysyvän ilmat sisällä, toivottavasti. Ja joo. Ei kai siinä. Tai sitä on kyllä vähän likempää. Muuten se penkka on kohta tuossa keskellä tietä. Onpa vähän huonoja kokemuksia, kun tuossa on sellainen kivi tuossa, niin se tippuu niin helposti sitten. Tai niin helposti rupeaa vetä vähän tuonne ojahan päin, kun se siihen ottaa kiinni. Se ei korkea se kivi on, mutta sen verran, että siinä justiin on. Niin, niin. Ei siinä. Lämmityslaite täysillä, mutta silti sieltä ei tule aikoista. No, kai se tässä johon niin kohtaa. Kumminkin reaktori jonkun aikaa tuossa kerkesi olla käynnissä. Mulla on pieni epäätys, että tässä on tuossa termostaatissa jotenkin sanomista, että tuntuu, että ei nää lämpiä kunnolla ollenkaan. Näin, jotta. Tai en mä tiedä, kuinka tuo lämpömittari pitäisi mennä, mutta se, että vaikka sillä kesälläkin tekee hommia, niin sen osa on sellaisen ehkä 0.5 senttiä tuolta, 2.5 senttiä tuolta niin kuin topparista irti. Silloin kun se on niin kuin kaikista lämpöisimmässä se kone. Jotta en tiedä kuuluuko se olla niin, että onko se vähän tyyppivika vai onko tässä joku oma ongelmansa. Jotta no, kyllä se, tästä kun se lämpöiseksi on, niin kyllä se rupeaa sitten lämpöistä puhaltamaan hajoa. Tää vain nuo koittaa suunnata niin, että ne ei kovin lujaa kamerahan puhaltaa. Päähän ja tähän taas postiloidit mukaan. En tiedä, toinen jännä juttu, minkä oon huomannut, niin jos pitemmän aikaa seisoo koneessa, niin se pikkuhiljaa johonkin aina vähän hukkaa nesteitä. Jotta tuota. Ei se määrä nyt oikeasti mikään niinku suuri on, jotta sinne on nyt tuota. Noin. Viimeisen 1.5 vuoden aikana mennyt varmaan tehossa nousi. No se on suurin piirtein niin, että näin syksyisin on laskenut nestehienpinta sen verran, että se on justiin sen syylärikennon alapuolella. Jotta ei se nyt niinku nopeaa niitä hukkaa. Toki voi olla ihan tuota suurin piirtein normaaliakin. Että öljyjen sekohan ei kyllä ainakaan mee, jotta
vähän tuo levy säädettynyt noin, jotta se ei eteenpäin vetäisi niin kauheasti, kauhean syvä, että vetää siihen. Ei tuu sitten hiakootettuna. Ei oo aivan yhtä paljon lunta kuin viimeksi. Eikö sitä joskus taas lisää tuu? Toisaalta hyvä vaan, kun ei tullut niin paljon. Hyvä tosiaan, ettei tullu aivan niin paljon tätä lunta kuin mitä viime kerralla jo. Vähempikin riittää. Niin se tosiaan jäi vissiin vielä kesken vähän, jotta ei se ainakaan kyllä öljyen sekahan nestehiä mun käsitekseni hukkaa, koska ei ne öljyt oo, tai siis öljyt oo pysynyt kuuttahana. Ei oo mennyt sellaiseksi harmaaksi ja helmeileväksi, niin kun se nyt yleensä menee joku sinne nesteen sekahan pääsöön. Ja tää on todennäköisesti joku ruosteinen tuon putkiliitos johonakin, niin mikä on, missä sitä ajan saatais pikkuhiljaa päässyt tiputtamaan. Tai sellainen epäilys, että ainakin tällä hetkellä olisi. Mutta kerran se ei ole niitä tuon nopeampaa hukannut, niin ei nyt aivan liikaa ole tuota ollut innostusta ruveta selvittämäänkään asiaa. Katsotaan sitten. Jos tulee isompia ongelmia, just se, että kun siellä puhaltimet muut toimii niin kuin pitää suurin piirtein, jotta ei se mikään kovin vakava vika on. Koska se, että jos se on joku isompi kuvat olisi, niin sen hukkaisi paineet tuolta järjestelmästä, joka seuraavaksi ei sitten tuonne katolle lämmityslaitteen kennolle menisi se este ollenkaan juttu. Tai näin mä ainakin tohtisin epäällä. Mutta en sitten tiedä. Tai joskus vähän sellaista. Isänpäivänä tosiaan satoi nää lumet jo. Sunnuntaina jo. No nyt on jo tiistai. Melkein ajois. Ajois pää saurauskommihin jo. Vähän pientä raitaa ajattelee tulkiskin. No, eikö sen kanssa nyt pärjää? Pärjää siinä jo. Tähän ainakin. Siihen tosiaan jäi tuo edeltävä kasamme tuolta jo vetää sit samalla. Niin. Varhan tää nyt jo tänne näin. Tää Mersu mukahan samalla. Oho.
tosiaan ankaraa kytkin pommia. No. Mennäänhän se vaihtaa. Tuo on niinku rautakankia käyttää se on. Hatikan vaihteen. Näin nyt on sen lasin. Eipä. Pidä se. Kytkin remontti tähänkin tehdä, mutta se on se toinen vielä vähän vaiheessa. Jännä sinänsä, että on. Sais nyt sen ensin sieltä kasautua, niin kattua sitten tuota. Mikäs tuo on? Joku paska vaan kuljettiin tuota vissiin mukaan. Niin tuota. Toisen raktorin sieltä nyt vaikka ensimmäisenä kasahan, niin saa sitten sen jälkeen ruveta miettimään, että mitä tälle tekee. Aina kytkin remontti tähän nyt pitää tehdä, mutta se on niinku aika yksiselitteinen asia, että mitä sille pitää tehdä, mutta niinku kumminkin. Jos se tähän talouden vielä kestäis. Se on kumminkin joku sen talven kestänyt jo. Kuulasta ja. Jännä, kun jos käytä kytkinpalo, kun mä ylhäällä painan pohjaan, niin vaikka kuinka odottaa sen, se aina rusahtaa. Ja voidaan tuossa kattoa, niin. Mä mentiin likeltä, mutta ei. Ei kai se haittaa. Kytkin ylhäällä, kytkin pohjahan 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt ei rusahtanut. No? Se on tietysti eri, kun siitä rupeaa sanomaan. Ei tietenkään. Se on jo välihin sellainen, että se ei. Vai kuinka odottaa, että se ei rusahtaa. Se on sellaista. Sellaista se sen kanssa. Kuvastaa tätä. En tiedä, kun vissiin muillakin on ollut vähän samaa ongelmaa tuolla laatikon kanssa. En tiedä. Se on vähän eksoottinen. No, mulla on tietysti koko ajan kytkin pohjassa. Niin. Ei vielä senkään takia. Kokeillaan se nyt vielä. Eli kytkin ylähä, kytkin pohjahan. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ei nytkään, ennen. No, en mä sitten. Ei sitten kokeilla tehdä videolle sitä. No. Se nyt on sellainen kummin.
päästä enää muutama veto. Rupiais olemaan piha aika lailla auki, jotta... Aika lailla auki tosiaan, joo, jotta tuota... En nyt innostunut värkkäällä vähän sitä toista kameraa mihinkään. Tällä kertaa, jotta... Jään... Vetää sitä suoraan vaan. Näin vielä, kun siinä ei penkkaa ole. Ja siinä kun jää otti vähän maata, kun kohtaa. Ei voi minkään. Tästä keväällä sen levittää siihen vaan tasaa sen. Jos muistaa vielä silloin. Viriteltyä sitä toista kameraa tuota kuvaamahan mihinkään, jotta... Saa nyt olla tällä kertaa. Ja tuota... Katsotaan, jos johonkin kohtaa taas, mutta... En mä tiedä, onko se edes tässä aurauhommassa loppuun sen niin hyödyllinen. No, ehkä se on. No niin. Heti näki läpi. No. Alkaa jakootettua samalla. Jakootettua samalla. Ja tuota korjata vielä. Toki tähän toisinpäin kun kerran lähdettiin. Mäkisin menee maasta lähellä. Se on tää... Se on sen verran lämpöistä välissä, että kerkes tuosta pinnasta routa lähtemähän niin. Nyt se ei sitten kärsi pökätä yhtään. No. Vittu, kun se ei pysy yhtään kohdallaan sit tuo nosto laite. Joku nostolaitteen karajumihin, kun tuota laskoo, niin se välihin rytyyttää. Sitten se, että välihin sä ei oikein tiedä, että mihinkä kohtaan tuo pitäisi niinku jäädä, jotta... Jotta tuota... Lasket sen alahan, niin... Tai johonkin tiettyyn korkeuteen, niin saattaa... Saattaa tuota nousta itseksensä tai laskea tai... Jos ei aina sitä tee. Se sääkin on se, että mitä pidempään se on niinku käyttämättä, niin sitä enemmän sitä tappua ja... Paskaa siellä karojen välissä. Ehkä. Tässä saa vaan kuskin nolottaa, ettei osaa käyttää, mutta... Se on sitten se, että väliin toimii ihan hienosti, ei mitään ongelmaa. Siinä mielessä erikoinen systeemi. Pitää ottaa tuo tuosta. Sitten seuraavana. Mä eteenpäinhän tuo ei ongelmaa, kun se on nyt justiin niin, että saa vähän tuolla takapuolella.
loppuun. Tai niinku näin periaatteessa. No. Ei, mun pitää vaan hengossakin jäädä sinne johonkin kiven joloon. Täältä niin kuin normaalisti. Sä tulla tällaista ihme pärkkäämistä ja laitteet ei mene päälle. Tuohan tästä ja tuonne taakse vetää sitten nämä, niin täällä on tosiaanpä vielä tuo, tää pitää tänne tosiaan viedä vähän, jotta ei oo tuossa edes jo. Sen sais mettähommat pikapuolihin aloittaa ja tuhais vähän lämmityspuita seuraavalle talvelle. Täällä nyt on muutama pihakoivu kaadettu. Mitäs siitä jatkaa melkein? Saan nuo edelliset vaan pois sieltä välistä. Sen kärryn edestä vielä jo. Tuosta keltaisen kärryn edestä tosiaan vielä otetaan haija. Menetään sekin tänne. No sen jälkeen sen tuo pihan puolen aurata loppuun. Meni vähän tuota hankalaks, kun aloitti väärin. Niin. No. Sehän näettäänkin, että olisi 100 kertaa järkevämminkin tehdä, mutta mistä aina? Aina voi onnistua, jos läheskään joka kerta. Ei edes läheskään joka kerta tosiaan. Pistäkää peukkaa, jos tykkäsitte, ja kanavaa tilaukseen ja katsellaan seuraavalla videolla.